Moikka ja tervetuloa taas seuraamaan uutta vlogia täältä Teksasista. Mä en ole tänään muuten kuvaillut vlogia. Mä itse asiassa just olin editoimassa vlogia, mikä on tullut ulos ennen tätä vlogia, kun mä näin tuolta meidän makkarista, että postinjakaja laittoi Suomi-paketin näköisen paketin semmoiseen juttuun, millä se sitten työnsi sitä. Ja mä olin ostanut silleen, että toi on salee-paketti Suomesta ja sehän tuotiinkin sitten meidän ovelle ja mä ajattelin, että avataan tää yhdessä teidän kanssa. Meillä on täällä taas hyvin kärsimättömät pienet koirat odottamassa, että mitähän täältä paketista mahtaa tulla niille, koska yleensä täällä on koirillekin aina jotain. Ja näissä Suomi-paketeissa on kyllä aina tämmönen, tiedättekö sitä, tietynlainen haju, tai ainakin näissä paketeissa on mitä meille tulee, semmonen jotenkin ruisleipäinen haju mun mielestä, joten se on hyvin hyvin tunnistettava ihan tälleen ihmisen nenällekin, saati sitten meidän koirien nenälle. Mutta katsotaan mitä täältä tällä kertaa tulee. Okei, mä näen, että tässä on päällä koirille juttuja vähän. Mutta mä jätän ne nyt viimeiseksi, jotta me voidaan sitten keskittyä kunnolla vaan leikkiin koireen kanssa. No tää on kyllä tämmönen, mikä ilmeisesti poistaa karvoja. Puhdistaa testatun tehokkaasti karvat autosta, huonekaluista. Honey, hold on just a second baby. Matoista, jne. Tämmöinen jutskeliini toivottavasti näkyy. Tää tulee kyllä meille käyttöön, koska meillä on niin älyttömästi aina sitä koiran karvaa. Sitten täältä löytyy taas tämmösiä tiskiharjanpäitä, koska meillä on tällainen suomalainen tiskiharja käytössä. Ruisleipää, sankoin joukoin, oh my god. Täällä on, how much rye bread is like a shit ton of rye bread. Oh my goodness. This is not even all of it. To get you through next winter. Oh my gosh. I know. Like, oh my god. Siis ihan sikana ruisleipää. Nyt ei kyllä ainakaan heti oikeasti lopu ruisleivät. Oh. Nyt mä oon ihan järkyttynyt tästä määrästä. Holy moly. I know. Tämä. Oh, it's falling out from under. Okei, mun täytyy sanoa äidille, ettei ehkä lähetä tätä jyväjemmaria enää, koska tämä on aina ihan murusina. Ja äiti varmaan näkeekin tästä videosta. Ja tässä on tällainen, mikä tää on, reikä tässä paketissa. Niin, tää on ihan murusina täällä ympäri tätä koko laatikkoa. Onneksi tommonen kuivattu leipä menee ihan tollasena murusinakin, hyvinä sellaisina makupaloina. Lisää ruisleipää. Ruisleipää. Austinin naama on järkyttynyt. Ruisleipää. It's like when the clowns are pulling out the rainbow cloth and it just keeps coming. It's a pretzel chocolate. Or how do you say that? Pretzel, yeah. Tällaista uutuussuklaata, tai mun käsittääkseni tää taitaa olla ainakin uutuus, koska en oo itse ainakaan koskaan ennen nähnyt. Sitten suolainen toffee krokantti suklaata. Lisää tätä pretzel suklaata. Rouhea keksi. Tästä mä tykkäsin, kun meille taisi tulla viimeiskin tätä rouheita keksiä. Niin se oli oikein hyvää. Oh, oh my god. Freaking love it. Täällä on näitä keissa suklaita. Ja sitten, tiedätte jos olette katsoneet mun videoita enemmänkin, että tää mustikkafatsarin suklaa on yksi mun ihan lemppareista. Niin näitä tuli kanssa. Oh, täydellistä.
Ja sit mä pyysin, että mun vanhemmat laittais tänne pakettiin Lumenelta tällaisen tuotteen, koska mulla on ollut tätä tuotetta ja mä oon todennut sen hyväksi ja tykännyt siitä, niin mä mielellään haluaisin käyttää tätä samaa tuotetta jatkuissakin. Susu-paloja, minttu. Minttusuklaavaloja. Nom nom, mä veikkaan, että Austinkin tykkää näistä tosi paljon. Remix-pussi. Mä rakastan remix-pusseissa näitä vaaleanpunaisia, missä on vähän tätä vaahtokarkkimaisuutta. Tai toi toinen puoli on tollasta. Niin mä aina hamstraan ne ensimmäisenä tuolta pussista. Mekas. Okei. Okay. Interesting. Näyttää hyvältä. Tämmönen pussi. Nää on kans meidän suosikkeja. Tämä on koiran karva. Onkohan se meidän koirien karva vai Siirin karva? Eli meidän vanhempien koiran. Nää. Näistä me tykätään kovasti. Mä säästin täältä viimeiseksi. Te tiedätte, että Austin rakastaa näitä. Are you happy? Mucho happy. They really went all out for you, huh? Ah, and I appreciate. Austinin herkku suklaita. Eli Tampereen sieltä suklaapuodista. Tallinpihan suklaapuodista ainakin saa. Näitä on paljon kaikki eri makuja, mutta me aina tykätään tästä merisuolan makusesta. Niin suosittelen, jos käytte siellä, niin ostaa näitä. Tai jos jostain muualta bongaatte. Nää on ihania. Se merisuola mun mielestä nimenomaan on noista se juttu, koska on vähän niinku makeeta ja sitten sellaista ihanan suolasta, niin se on täydellistä. Ja joo, nytten täällä ei olekaan muuta sitten kuin näitä murusia tosta Jyväjemmarista. Tän verran murusia löytyy täältä pohjalta. Oh, oikeesti. Mä oon jotenkin erityisen paljon tällä erää odottanut tätä Suomi-pakettia, vaikka aina nää on totta kai odotettuja paketteja, mutta tällä kertaa mä olin jotenkin jostain syystä vaan tosi ekstra innoissani tästä paketista. Ja siis mä en oikeasti kestä tätä määrää ruisleipää. Me tulee olemaan pakkanen aivan täynnä tätä. Eikä todellakaan lopu heti. Mietin, että kestääköhän tää jopa siihen asti, kun me mennään sitten elokuun lopussa Suomeen. Austinin kanssa. Earl on niin innoissaan nytten, että on aika näyttää niille nää lelut. Look at this. Tada! Tada! Mä kokeilin just äsken tätä, millä pitäisi saada karvat tekstiileistä pois. Ja tää oikeasti toimii. Mut tästäkin on jo lähtenyt tämmönen möykky. Ja pitäis kyllä hoidella tää meidän sohva myöskin jollain nukan poistajalla. Meillä kyllä on semmonen, mutta mä en ihan varma, että missä tällä hetkellä on. Itse syyllinen. Huomenta. Mä extempore aloin tänään kuvaa vlogia. Mulle tuli vaan sellainen olo nyt aamulla, että mä haluan vlogata tänään. Mä olin just laittaa noi meidän petivaatteet tonne pesukoneeseen. Ja sit mä huomaan, kun mä astun tähän, että tää lattia on niinku vähän märkä tästä. Mä en jaksa tän tyhmän pesukoneen kanssa. Tai siis kun siitähän ei oo hirveen kauan aikaa, kun siellä oli se putki, mikä vähän silleen vuosi ja sit se tultiin vaihtaan. Ja nytten sitten ilmeisesti joku muu siellä vuotaa, niin pitää laittaa taas huoltopyyntö tuosta. Your call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not available. Mä sain Austinin loput kiinni ja sain soitettua sille tästä asiasta. Vitsi, kun tänään oli just semmoinen päivä, tai mä olin suunnitellut, että mä pesen ihan sikana pyykkiä ja
vaihdan tai niinku pesen noi petivaatteet, niin sitten pääsee taas puhtaisiin petivaatteisiin nukkumaan ja siivoon. Teen kunnon suursiivouksen tänään ja on kunnon semmonen niinku toimelias päivä. Ja sitten toi typerys ei toimi tai toimii, mutta en mä nyt halua tietenkään pestä sillä mitään, kun sitten varmaan vuotaa entistä enemmän. Mutta toivotaan, että joku huoltomies pystyisi tulemaan tänään katsoa sitä. Tänään on lauantai, niin mä oon vähän silleen, että mä en ole ihan varma, että onko toi niin kun hätätilanne tarpeeksi, että sitä voidaan tulla katsoa tälleen viikonloppuna. Tai, niin. En tiedä, mutta lähden nytten koirien kanssa lenkille. Täällä ulkona on tosi tuulinen päivä. Mä toivon, että kuulette mua, mutta mä halusin näyttää teille nopeasti ainakin tässä matkalla sen, että mä huomasin muutaman viikko sitten, että täällä kasvaa siis karhun vatukkaa. Eli kun tässä oli ennen tosi paljon sellaista valkoista kukkaa, niin niistä tuli sitten tommosia söpöjä pikku marjoja. Ja oikeastaan tää pelto kokonaan on täynnä tota. En kyllä taas pitkälle päässyt lenkkiin ennen kuin oli jo kunnon hikiviikset taas. Tulin tosiaan äsken kotiin tuolta lenkiltä. Nyt on jotenkin helpottunut olo, kun on saanut ton koirien aamuulkoilun tehtyä. Niin sit voi keskittyä kaikkiin omiin juttuihin vähän aikaa tässä näin. Austinin pitäisi tulla tänään kotiin. Tai siis ei pitäisi tulla, vaan siis se tulee kotiin tänään myöhemmin. Mut kyllä mulla tässä aika lailla on kokonainen päivä yksinäni ennen kuin se tulee. Ja sit se oli eilenkin töissä ja tälleen. Joten se oli varmaan yksi syy, minkä takia mä halusin nimenomaan tänään nyt alkaa yhtäkkiä kuvaa vlogia, koska mä halusin viettää aikaa teidän kanssa. Hei muuten, kattokaa näitä kukkasia. Ja miten hyvässä kunnossa nämä on vielä siihen nähden, että siitä on tyliä kohtaa. Ootas mä tuijotan tuota kalenteria. Siitä on kohta 2 viikkoa, kun mä ostin nämä kukkaset. Ja täällä on vieläkin uusia kukkasia tulossa. Niin, wow, oli todellakin rohansa väärti. Älkää välittäkö meidän lattiasta ja koiran karvoista ynnä muita murusista. Mun on tosiaan tänään tarkoitus imuroida, mutta piti näyttää, että nämä meidän Ikean tuolit on hiton läpät tällä hetkellä, koska täältä siis tosiaan on noita ruuveja vähän lähtenyt irti. Toikin ruuvi meinaa lähteä irti. Sitten me aina vähän niin kuin ruuvataan näitä takaisin tänne ja toivotaan, että nämä kestää taas hetken aikaa, kun meidän on pitänyt mennä Ikeaan jo kauan, mutta me ei ole vieläkään menty. Joka kerta, kun jompikumpi meistä istuu tämmöiselle tuolille, niin me mietitään, että onko tänään se päivä, kun jompikumpi näistä tuoleista täydellisesti vaan lahoaa meidän alta. Mutta nämä on kyllä ollut kovassa käytössä viimeiset ehkä 4 vuotta. Niin, no me ostettiin nämä silloin, kun me muutettiin meidän ekaan yhteiseen asuntoon, joten joo. Ne on kyllä sen verran, tai niin kuin siihen nähden on kestänyt kyllä hyvin, että ehkä on tavallaan jo aikakin ostaa sitten uudet tällaiset baarituolit. Mä aloin muuten kuuntelemaan eilen tällaista kirjaa. Tää ei ole todellakaan mikään uusi kirja, että varmasti moni on saattanut tästä kuullakin, mutta siis tunnelukkosi, vapaudu tunneit. Mä muuten joskus mietin, että kun mä puhun englantia, niin mä välillä silleen vähän niinku sönkötän, että mun pitää niinku, just tolleen niinku mä äsken sönkötin, että pitää niinku, mä en saa niinku suustani jotain sanaa silleen oikein, ja sitten ennen mä ajattelin sen silleen, että se johtuu siitä, että mä en jotenkin osaa puhua englantia tarpeeksi hyvin, että mun kieli ei mene silleen sulavasti, mut sit joskus mä tajusin sen, tai 2 vuotta sitten, että mä teen sitä myöskin suomen kielessä todella paljon, että se on vaan se, kuka mä oon, että mä tolleen välillä sönkytän, eikä se johdu siitä, että mä en osais puhua englantia, vaan mä en osaa puhua suomeenkaan, tai molempia silleen yhtä huonosti. Mutta siis, tunnelukkosi, vapaudu tunteiden vallasta, niin tällaisen kirjan aloitin ja kuuntelin itse asiassa 1/2 tästä kirjasta
jo eilen, koska tää oli tosi mielenkiintoinen. Ja siis mä tein kans netissä semmosen tunnelukkotestin, että mä selvitin, että mitkä ovat niitä minun tunnelukkojani, mitä tässä pitäisi availla tai olisi hyvä availla, jotta elämä voisi olla parempaa. Ja niitähän riitti. Eli tosiaan sen testin avulla pystyy niinku selvittämään ne omat tunnelukot, ja sitten kun kuuntelee tai lukee tuota kirjaa, niin sit siinä kirjassa kerrotaan enemmän niistä tunnelukoista. Ja deep dive. Se testi löytyy ihan, kun kirjoittaa Googleen tunnelukkotesti, niin sieltä pystyy tekemään. Mutta joo, toi on kyllä mielenkiintoista. Mä tavallaan haluaisin avata tai niinku nostaa kokonaan nämä sälekaihtimet. Kaihtimet. Taas mä tein sen. Mutta tossa on joku muuttoauto, tai siis ne muuttaa, niin joo, kyllä mä silti nostan nää. Meidän jääpalakone oli jostain syystä mennyt pois päältä, kun se aina välillä menee. Niin mä yritin nyt laittaa sen takaisin päälle. Mä olin eilen epätoivoinen, kun mä en oikein tajunnut, että miten mä oikein saan sen laitettua takaisin päälle, koska Astin vaan aina tekee sen ja mä en nähnyt sitä pikku vipua. Sitten se yritti mulle puhelimessa selittää silleen, että no nostat vaan sen ison jutun siitä pois ja sit siellä pitäisi olla sellainen vipu. Ja mä olin silleen, mitä? Astin aina oikeasti tekee ton jutun. On joitain juttuja, mitkä se aina tekee, niin sit jos mun pitää tehdä se, niin mä oon ihan silleen pulassa välillä. Mutta nytten mä vihdoin tajusin, että miten toi oikein tapahtuu, ja mä toivon, että se nytten meni päälle. Koska lämmin vesi, tai semmonen vähän käden lämpöinen vesi, oikeasti maistuu aika mälsälle. Ja mä oon muutenkin tottunut laittamaan ihan sikana jääpaloja mun veteen, joten mä haluun mun jääpalat nytten. Mä toivon, että mä saan niitä. Mulla on täällä ollut editointi Momentum. Ja mä oon tässä jonkun ehkä vajaa pari tuntia editoinut ja saanut hyvin tätä vlogia eteenpäin. Seuraavaksi olisi tarkoitus ehkä vähän siistiä paikkoja, imuroida ja sen sellaista, tyhjentää tiskikonetta. Muuten wow, tää possu on edelleenkin elossa. Mä oon oikeesti positiivisesti yllättynyt tästä asiasta. Mut siellä ei oo sellaista vinkujuttua sisällä, että se on niinku ainut syy, minkä takia se on edelleenkin elossa. Mutta on se kyllä hyvin rakastettu ollut silti, vaikka vinkuasiaa ei olekaan ollut sisällä. Eikö vaan, Bellukka? On. Pigu is loved. Pigu is so loved. Mä tein eilen ruuaksi uunipataattia, jikhernemössöä ja sitten laitan tuohon kanssa vetaa päälle. Ja tätä mä nyt tänäänkin syön sitten lounaaksi. Mutta nyt on parempi fiilis, kun mä sain siivottua tämmönen koko kämpän. Vaikka kuvasinkin sitä imurointia ainoastaan, koska mua stressasi se, että jos nyt sattuu silleen, että se huoltomies tulee tänään, niin mä en halunnut, että meidän kämppä on ihan sekainen ynnä muuta sellaista, mikä siis oikeasti sitä huoltomiestä ei varmasti hittoakaan voisi kiinnostaa, vaikka meidän kämppä olisikin jotenkin sotkunen tai muuta. Mutta jotenkin se rauhoittaa mun omaa mieltä, että mä sain sen siivouksen nyt hoidettua, kun mun piti muutenkin hoitaa se tänään. Musta on söpöä, kun meidän koirat yleensä illalla syön itten ruoan heti, kun se ruoka laitetaan niille. Mutta tälleen niin kuin niiden aamuruokaa ne yleensä sitten taas ei ala syömään heti. Mutta aina kun ne haistaa, että tyyliin minä tai me syödään lounasta, niin sitten ne alkaa syömään. Nytkin ne haistoi, että mulla on ruokaa, niin sitten ne alkoi syömään niiden omaa ruokaa. Toi pataatin puolikas, minkä mä äsken söin, mikä jäi tälle päivälle, oli aika pieni, joten mä syön vielä tätä Jyväjemmarin näitä murusia.
mä sain pengottua tuolta meiltä jostain kaapeista tällaiset vähän vanhemmat lakanat, mitkä on kyllä siis puhtaita jo. Mä laitoin nää nyt tänne sänkyyn, koska mä hyvin vapaasti epäilen, että se huoltomies tulee ja korjaa tuota meidän pesukonetta tänään. Niin. Ainakin meillä on lakanat puhtaalla lakanassa, niin ei tarvi sitten nukkua missään likaisissa lakanoissa. Moi! Huhhuh. Mä äsken jynsäsin vielä meidän suihkun. Sitten mä jynsäsin lattiat. Ja nyt mä vihdoinkin istahdin tähän sohvalle, mutta olisi korkea aika taas lähteä viemään koiria lenkille ulos. Mutta musta tuntuu, että mulle itsellekin tekisi tosi hyvää nyt teroitis ilma ja kävely ulkona. Mä skippasin tänään salin, koska mä ajattelin, että mulla on niin paljon kaikkea muita juttuja, mitä mä haluan tehdä ja mihin mä haluan keskittyä, niin tänään ei kerkeä mennä niin kuin oikein treenaamaan. Tuli muuten tässä mieleen, kun istuin sohvalla ja katselen tuonne ulospäin, että eilen mä mietin, että onkohan tämä niin kuin kulttuuriero juttu vai onko tämä silja juttu. Mut mua ei niin kuin haittaa, jos joku näkee mut aamutakissa tyyliin. Et eilen illalla mä olin menossa poimimaan koiran kakkaa tuosta meidän pihalta bussiin, kun sellainen oli siihen juuri tullut. Ja sit pari ihmistä itse asiassa just meni tuosta meidän pihan ohi. Ja ne molemmat näytti tosi kiusaantuneelta siitä, että ne näki mut kylpytakissa. Mulla oli vielä teepaita siellä kylpytakin alla. Eli niin kun ei ollut edes silleen, että mulla olisi ollut vaan niin kun se kylpytakki. Mut niin kun mua ei haittaa just se, että joku näkee mut kylpytakissa niin kun ollenkaan. Mut sitten mua periaatteessa niin kun haittaa se sen takia, koska sitten mä näen, että niille muille tulee niin kuin jotenkin kiusaantunut olo siitä. Ja astikin on joskus ollut mulle silleen, että no eihän nyt niin kuin kylpytakissa voi mennä. Mä oon silloinkin ollut, tiedättekö, silleen, että no miksei vois. Tai silleen, että eihän siitä niin kuin näy mitään, mitä ei pitäisi näkyä. Tai näin. Että mä en niin kuin tiedä, että onks tää silleen, että koska mä oon Suomesta kotoisin, niin toi ei haittaa mua vai onks tää vaan silleen, että moni suomalainenkin on silleen, että kukaan ei saa nähdä sua kylpytakissa. Ja tää on joku silja juttu, että se ei haittaa. Ja voihan se tietysti olla, että mä jotenkin tulkitsin näiden ihmisten katseet väärin ja oikeasti ne ei edes kattonut mua mitenkään oudosti tai mitään, eikä ne varmasti ajatellut sitä sen enempää. Mut jotenkin mä vaan aistin niistä ihmisistä vähän sellaisen, että pitäisikö mun nyt olla näkemässä tätä. Mutta tällaisia asioita eilen illalla tässä pohdiskelin. Kaikkea mäkin pohdiskelen. Alrighty puppies. It's time for an amazing afternoon walkie walk. Mm-hmm. Me tultiin koirien kanssa sieltä lenkiltä, sitten kävin pikasuihkussa ja Astin tuli kotiin, niin kuin varmaan huomaatte, koska me ollaan nyt autossa. Ja lähdettiin hakemaan burgereita, mitkä me tilattiin tuolta meidän läheisestä ravintolasta. Vähän iltasyömistä tähän lauantai-iltaan. Tässä on kyllä oma tunnelmansa, kun on tällainen lämmin sää. Sitten on just käynyt suihkussa ja menee hakemaan ruokaa. Mä nimenomaan halusin mennä hakemaan siitä ruokaa, koska olisi ollut myös mahdollisuus tilata se. Välillä on kiva mennä hakemaan. Ostin meni nyt noutamaan sitä meidän ruokaa, mutta meitä huvitti, kun kirjaimellisesti ihmiset niin kuin tämän rakennuksen tuolla ihan toisella puolella niin tappelee parkkipaikoista, kun täällä toisella puolella tätä rakennusta on vaikka kuinka paljon parkkipaikkoja. Okei, tässä ei näy, tässä näkyy vain autoja, mutta mä lupaan, että noiden autojen
toisella puolella on parkkipaikkoja ja sitten tuolla on parkkipaikkoja. No, tässä ei ole parkkipaikkoja, mutta siis, tiedättekö te, tuolla on vaikka kuinka paljon. Mutta kun ihmiset haluaa täällä aina parkerata ihan super lähelle, kun on silleen, tiedättekö te, Princess Parkin, niin se on vaan hassua, koska sit kuitenkin niitä parkkipaikkoja on, mihin voisi parkerata, jos haluaisi vähän kävellä. Mä haluan jo nyt tässä vaiheessa sanoa teille, että kiitos siitä, että mä oon saanut kuvata tätä vlogia tänään teille ja höpötellä näitä mun juttujani. Noin, joku menee tuohon toiseen autoon tuossa vastapäätä. Niin, mä alkoin olostuttaa. Mutta siis kiitos siitä, että mä oon saanut tänään höpötellä teille. Ja te ootte ollut mun seurana tänään. Niin, siitä on oikeasti ollut tosi paljon apua tänään. Oi! How did you sneak up on me? Just went around. Yumsters. Was it busy? Yeah. They had a packed entrance. I had to squeeze past everyone. Goodness, was it like a line to go in? Not, it wasn't out the door just yet, but it was getting there because not another person could have fit in the front. To go eat inside. We would have been in for an experience. Well, not an experience that I would have wanted for this evening. Yeah, I agree. I have an egg in it. This one's mine. Okay. Yum. Mommy numskies. Tää burgeri on niin herkku ja mä olin niin burgerituulella. Siis ei vitsi, mä näytin Austinille tota meidän pesukonetilannetta. Niin kun näytin, että missä se märkä kohta oli. Ja sitten selvisi, että meidän pyykinpesukone ei valutakaan vettä, vaan Austin pari päivää sitten, siis spreijas siihen sellaista myrkkyä, koska tuolta tuli joku ötökkä, sellainen iso ötökkä sisään. Ja näin. Ja se myrkky oli niinku sellaista öljystä, niin se ei ollut kuivunut. Ja mä luulin, että tuolta tulee niinku vettä, että siinä on niinku märkää sen takia. Mutta ainakin nyt mulla on parempi fiilis siitä, että toi meidän pyykinpesukone on ok. Ja tämä draama ollaan saatu päätökseen. Tosin me kyllä justiinsa laitettiin uusia huoltopyyntöjä, koska tuolta meidän kylppäristä, niin sieltä on lähdössä joku laatta irti ja filteritkin pitäisi vaihtaa ja kaikkea tällaista. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tälleen kun asuu kerrostalossa ja näin, niin ainakin saadaan olla kiitollisia siitä, että ei tarvitse niinku maksaa mistään tällaisista huoltoasioista, että ne vaan tullaan korjaamaan ja se on meille ilmasta. Kun taas jos meillä olisi omakotitalo, niin sitten nämä kaikki jutut olisi sellaisia, mistä meidän pitäisi itse maksaa ja itse hommata joku tyyppi. Tulee katsoa niitä ja näin, kun nyt vaan joku taloyhtiön tyyppi voi tulla katsomaan näitä asioita ja näin, niin saa kyllä olla kiitollinen siitä, ettei tarvii niinku siinä mielessä stressata enempää. Mut nyt on ainakin helpottunut olo tonne pyykinpesukoneen osalta. Nyt mä voin ainakin heittää nää meidän petivaatteet vihdoinkin tänne pesuun. Did you turn the water back on? Okay. Thank you. Although, should we go in the bedroom so it all doesn't jump? Siis Austin väittää, että se pystyy nostamaan mut yhdellä kädellä. Joten nyt se pitää todistaa, että se pystyy. Okei. Proved. Proved your point. One day you're just gonna have to trust me. Austin meni nytten hakemaan, mitä hän haluaa ostaa. Mä en tarvii mitään, joten mä en jaksanut mennä tonne sisälle.
Kärväkkä muu. Toi on siis toi juttu, millä saa karvoja pois tylisohvasta ja muuta, niin hän löysi sen tuolta meidän kopasta. Ja siis Austin halusi ostaa sieltä huoltoasemalta kaljaa ja kuulemma hän osti nimenomaan tätä kaljaa sen takia, että ne joi sitä mun iskänkaa, kun mun vanhemmat oli täällä. Joten hän haluaa verestellä muistoja. Good memories. Cheers. Cheers. Soon we'll be making new memories. This is true. Soon. Me tultiin tänne makkariin nyt ja aletaan katsoa TV:tä. Mä otin tänne suklaata ja karkkia. Se on parasta kuin molempia, koska sitten voi aina vaihdella, että kumpaa syö. Ja musta tuntuu, että eiköhän tässä aika lailla ollut tämä päivä. Toivottavasti olette tykänneet tästä vlogista. Jos olet tykännyt tästä vlogista, niin arvostan, jos jaksat painaa peukkuu. Ja jos on fiilistä, niin voit jättää jotain kommenttia, että mitä tykkäsit vlogista. Me nähdään sitä seuraavan vlogin parissa. Mä ajattelin, että mä ehkä kuvaan vlogia, kun meidän pitäisi mennä varmaankin maanantaina. Ehkä mennään yhteen kauppakeskukseen. Niin ajattelin siitä, kun päivästä ainakin kuvata vlogia, niin palataan sitten sellaisissa tunnelmissa, jos nyt ei tule mitään muutoksia matkaan. Kiitos kun katsoit ja nähdään sitten seuraavan vlogin parissa. Moikka!